Lähtö 10, Bridetain Royal, Seine Grace, valmiina starttiin. Loptio, race number 10, lähtöauto on liikkeellä. 2100 metriä lämminveriset ja ohjelman mukaan. Viisi Suomesta, kolme Ruotsista, kaksi Italiasta. Nesta Effe, Quite an Avenger, Monster Drive, Womanizer, She Loves You, Surprise Lord, Prussia, Quid Pro Quo, Pitch Command, BBL Champion. Ja tällä kymmeniköllä lähtölinjaan matkaa 100 metriä. Lähtö on hyväksytty ja keulaan numero 3 Monster Drive haastamaan numero 6 Surprise Lord ja käynnistymisvaikeuksia numero 1 Nesta Effe laukkaa suoran päässä. Ja numero 3 Monster Drive kontra numero 6 Surprise Lord johtavan perään numero 4 Womanizer. Tämä kantaa nyt 6 Surprise Lord. Se sarataa pitkin neljäntenä takasuoran auetessa numero 5 She Loves You ja tämän naaraa eteensä numero 2 Quite an Avenger, joka nyt toinen ulkona. Kolmanteen ulos 7 Prussia, sen perään numero 8 Quid Pro Quo, 11.0, 11.0, 11, ensimmäinen puolikas. Ja nyt ruotsalaiset kärjessä rinnakkain ja kamppailussa keulapaikasta, kun kolme Monster Drive Per Lennartsson vastaa Jonny Takterin ajamalle numero 5 She Loves You ja vauhtia lisää Bridetain Royal Seinäjoki Racing vuosimallia 2014. Kolmantena seuraa johtavaa varjostava 4 Womanizer, sen perässä jatkaa numero 6 Surprise Lord, toista rataa toisena 2 Quite an Avenger, kolmantena numero 7 Prussia ja toista rataa pitkin tulee neljäntenä numero 9 Pitch Command, kotiradan toivo, sitä seuraa 8 Quid Pro Quo, 11.5 kierroksen vauhtiin ja nyt iskee 2 Quite an Avenger, kiertyy toiselle numeron 5 She Loves You eteen. Keulapaikalla jatkaa 3 Monster Drive, sen perässä 4 Womanizer, se sartaa kolmantena 6 Surprise Lord ja toista rataa pitkin jatkaa kolmantena 7 Prussia, neljänteen sisälle numero 10 BVL Champion, kiriini 9 Pitch Command, porukan perällä toista rataa, 8 Quid Pro Quo ja 1 Nesta Effe takasuoralle viimeistä kertaa. Ja Pippo Kupellini antaa kirimerkin numerolle 7 Prussia. Se hanakasti kärjen kimppuun. Nyt mennään kolmen rinnan ja väliaika. Se on 13.5. Kolmatta rataa pitkin vyöryttää numero 7 Prussia ja kun loppukaare koittaa, Prussia lataa kärkeen, pyrkii muilta samassa jo pakoon. Kolmatta rataa pitkin kirjiin numero 9 Pitch Command, perässään 8 Quid Pro Quo ja kolmatta rataa seuraavana 1 Nesta Effe. Kenttä on kääntynyt, kärki antautunut ja keula paikalla polkee kohti maali suoraan numero 7 Prussia. Enää 200 metriä on sillä taivalta jäljellä ja muilla on metritolkulla enemmän. Pietro Pippo Kubellinico jälleen, kyllä vain, Prussia lentää muilta pakoon, muista sijoista taistellaan, Quid Pro Quo on kakkonen, mutta ykkönen, Prussia! Kaksitoista viisi, viimeiset 500 metriä.